Vedetäänkö Heipuri nollat? Aha. Nyt taisit huikkaa. Sä voisit ottaa melkein ton Singo. Käydään hakee sulle tossa kohta. Mä voisin ottaa Stingerin sit taas. Tracking tarkit jollekin ja... Hyvä, se laski korkeutta. Joo, mä saisin. No niin, nyt on hyvä biisi. Ota Singo. Apua, meidän comment-track meni teille. Joo, mennään sinne. Siellä on kätti. Löydäänkö veto? Aivan varmasti on kätti. Hei, heikomäänit, menkääpä käymään tuolta Charlilla. Mä hyppäsin ulos, mä alkoi jännittää. Vähän osutti siihen torniin. Ei mitään, mä kuolin, mä tuun takaisin. Vähän vehikle huorataan nyt. Mun tarvii... Eikö sä oo enää kopteri? Tossa sivus. Oikein tulee. Suahirviö. Oi, suahirviö, joo. Suahirviö. En mä tunniste sitä mitään. Ei, toi on ihan hyvä. Silloin kun tuli se rakettireppu Bäfä 4, muistatteko? Mikä? Rakettireppu. Se vitu superohjusauto. Niin, me ruvettiin kutsua sitä rekkarekeksi. Sitten se vaan jäi rekkareke. Tai joku sanoi rekkareke ja kaikki ymmärsi heti rekkareke, niin... It's yours now. Pika fiksi. That territory isn't ours anymore. Watch out! Mihinkä se kuoli? Joo, kätti menee peidäpäin. Ota. Siellä on oikein 2. Pöllitään! Pöllitään! Hei! Eiku joo, vaiha vaan. Vaihdetaan vaikka. Mä pelastin sen, hei. Mä pelastin sen kätin meille. Sä et vetänyt loppuun asti. Se oli ihan tarkoituksellinen. Mitäköhän se yritti? Mitä Emma?
Oho, se tuli aika En kuule mitään mitä sanot. Vittu. Sillä oli sinko sillä jätkällä. Tuoli, ei se vielä ole. I got you, fool! You got burned! Onko se spawniauto jossain tässä? Tuossa meidän vasemmalla on taas yksi. You just got burned! Aika jännää. Kato! Mitäköhän siinä tapahtuu? Mä sanoin, nyt pelataan nollat. Tää tulee kyllä niin, mä otan tän nauhalle. Hei, onks sulla Heipuri silleen, että tulee noin äänet tulee tuohon striimiin? Joo, kato, vois tehdä videopätkä tästä. Ei tää vittu ajoneuvolla ajaminen kyllä on vittu, tää on niin helppoa. Get over there! They're fucking up our operation! Point and shoot. Lift your ass up! This thing's getting Ui. Kuitenkin oli noi singot ja kaikki niinku ihan... Siis onhan nää on oikeesti kasapisteet nää. Ui vittu se meni auto ohi. Hop on airboat! Airboat! Hui! You just got burned! You just got burned! Yo, I got those wheels! Edestä jostain tulee. Mut siinä oli jo vähän älyttömämpää se vehikle tuohon. Siellä oli näitä... Ui vittu! You got burned! Siellä oli näitä kuitenkin kaiken maailman muita ajoneuvoja, millä sä pystyt tuhoamaan. Ui vittu, siinä on Heipuri jengi. Mä voisin melkein Heipuri leikkaa tää heti tänään. Edes. Ei sitä kannata ohi ampua, vittu. Heiko. Wake up, motherfucker! Chopper! Transport chopper over there! Wake up, chopper! Transport chopper coming! You see this transport chopper? Hyvä. Tappo. This one at the police shack! That's right! Ei vittu. Tuli tisaamaan tohon. Siinä on jätkä heti. Menee taakse jää 2. Joku ottaa jostain mun jotain kaasua. No siinähän se oli. Oi, takana.
En kyllä muista milloin viimeksi taas ollut näin helppoa. Ei tää näin helppoa vittu voi olla. Kato mikä siellä on. Siellä on varmaan koko vitun tiimi. Tää on iso kuka eellä. Mobile command post truck over there. Mobile goes fuck. Take the fucking spot. Siellä on kontti sisällä. Looking at a cop. Tuohirviö menee sieltä niin. Läskikopu. Joo, se on siinä yläpuolella. Sua hirviö. This spot is ours. Jees. Oho. Nyt pitäis tulla syndikeetti. Ei, yksi vielä. Tähän. I got this guy. Got one of the bullet shots. All right, let's get that area secure. You just got lit up. Oi vittu, ohi. Mitä helvettiä. Cops around. Round it down. You got lit up, bitch. I'll repair that thing. Jää! Hui sua hirviö. Ai kätti alle. Joo, otetaan nää jätkät tosta edestä. Asuntovaunussa yhtä ja... Vittu se tappupäin vittu osaisit. Ei nyt sit on kaikkea. Ei vittu, se oli vieläkin siellä. Nyt se vuosi. No se tuhoutui vittu, se kätti on mennyt jo rikki. Nyt joku on mukaan asuvissa tuolla. Loppuu. Tulis lähemmäs, mä tussautan se Saulikin kanssa vaan. Tuolla Dösän sisällä. Eikö mikä tää on? Siellä. No joo, ei saa. Oho! Meni ihan hyvin. Ei kun tuli se syndikeetti, mutta ei siitä tullut vaan mitään ilmoitusta. Musta tuntuu, että toi oli röökiarvoinen suoritus. Mä oon ihan samaa mieltä.